Päivä aloitin tietysti vedellä, join reilu puoli litraa, söin yhden banaani, jonka jälkeen lähdin lenkille. Juoksin joku 12 kilsaa ihan kevyttä polkujuoksua. Ja lenkin jälkeen söin sitten kaksi omenaa, jonka jälkeen pistin kaurapuurot tulille. Ehkä joku 3 desiä kaurahiutaleita. Ja sillä aikaa, kun kaurapuuro oli tulilla, niin söin yhden appelsiinin ja yhden banaanin. Ja tässä on sitten se kaurapuuro. Pilkoin sinne 2 pientä banaania, 2 pientä omenaa sekaan. Kaurapuuro banaaneilla on todella hyvää. Kokeilkaa, jos et ole kokeillut. Sitten tälkeen otin pienen levon ja lähdin sitten päivän toiselle lenkille. Juoksin 20 kilsaa. Ja lenkiltä tultua, niin söin taas 2 omenaa, 2 banaania. Ja päivälliseksi mä tein sitten ruusukaalia, kukkakaalia, avokadoa, sitten kikherneitä ja ihan perus tummaa makaronia. Todella hyvää, herkullista, helppo valmistaa, simppeliä. Ja tässä on sitten toinen annos. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Moi!